Päivää, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja nyt olisi tarkoitus rakennella toi PV-levytakajarruversio 2.0 valmiiksi. Vähän jäätiin vinoo. Vähän sitä reikaa, vähän smirkkelät. Vähän smirkkeliä vaan taas käteen. Sopiiko? Tuleeko tänne 75 000 rikkaa? Tulee. Ihan kenossa. Osaisinko mä tänne väärinpäin tänne? Kyllä. Joo, ilmatasisysteemiä lyödään nippuun. Ei tää tunnu sopivaa enää mitenkään päin tänne. Joo, ilmataan se on hyvä. Joo, mennään tonne pöydän ääreen nyt. Sitten tulee näin siihen mopon kiinni, eli sen pitäis lähteä tästä. Todella assholeista virittää näitä tälleen. Mihinkäs kohtaa se nyt tulee? Siihen varmaan. No tää on varmaan vittumainen ilmata. Anna pumpata. Mutta männykkä liikkuu. Miten sieltä ei hitto tuu vieläkään tippaakaan? Aika, kun tänne menee 3 milliä menee tänne säiliöön nestettä, niin... Nyt kun kiinnitetään tää systeemi, ollaanko me nyt sillä mallilla? Onkohan meillä kierretyökaluja? Ei varmaan. Ne on mulla varmaan Turun mäjällä. Oliko jenkätappeja oikein? Tu vois suorittaa semmosen pienen puhdistuksen, kun ne on ihan täynnä niin sitä kierrelukitepaskaa. Minkä helvetin kokoinen toikin on, millä sitä pitäisi pyörittää. Porakone. Pitääköhän porakoneella varovasti pyörittää. Lisää jerkkua vaan sinne ja painetaan hiljaa menee. No se oikealla nousulla, kun se noin kampeja vastaan. No läpi. Ei, mutta tuota paskaa sieltä vaan tulee. Sehän tästä nyt vielä puuttuisikin, kun tää on väärällä nousulla. Sittenhän me ollaan kusessa. Ai saatana ja oikee. Sitten tuli tätä systeemi kiinni. Ei enempää menee poikki. Tuolla käy ruopimaan. Vittu kun sä viet kauas semmosta. Alko seli ruopii. Nyt siinä ois. Oliko toi kirjoja? Mahtuuko vielä kettingit? Heleposti. Kyllä tällä tehomäärällä toi 3 pulttia on vähän liian vähän. Ketjua täytyy varmaan vähän lyhentää. Niissä oli kiristykset tapissa ja se oli vähän löysähkö. Mutta nyt niistä tulee sitten, kun niitä lyhentää, niin liian lyhyet. Niinhän se menee. Naata kun paikakin lasahtaa. Niin on lähtee saatana olkapää ja kyynärpää sijolta, kun vääntää oikein pänniin. Sitten kun jarrulevy takajarru, helvetin vitun viritus. Kyllä. Otetaan täältä Super Adhesive Crease CRC vaseliinia, mikä on ihan täyttä paskaa. Nyt sitten tää systeemi paikalleen. Oi joku, mä ajattelin, että mä pistän tänne vaseliinia näin. Noi tötteröt täyteen. Jarrupalaviin kannattaa laittaa. Mm. Toi on ihan joka kulma rätistä vaseliinissa. Täytyy suorittaa käsin puhdistus. Ei onnistu sillä rätillä enää käsien puhdistus. Tuli vaseliinia niin joka kulmassa siinä rätissä. Valauta ja meni. Ei kyllä mennyt. Mun piti mennä 12 aikaa kebappiin. Ei malta tässä vaiheessa lopettaa. Tukko tuuppaan tapi. Löytäkö vassuppi? Voihan siihen pistää vassu. Hyvin henno hieno. Mä siinä tunkee sen tänne purkki. Tähän on nyt sitten, kato kun tänne tuli toi 2 millin lätty, niin tää on nyt mitattu sitten 2 milliä liian paksuksi tää holokki. Niin että voi tehdä ahdasta vai? Niin. Miltä vaikuttaa? Kyllä se menee. Smopo pysyy pystyssä. Tää on aika hyvin kiinni. Hyppäskö se ohitte vai mitä tapaa? Meillä saumaa saada holokki paikalleen. Oh. Mutta me tarvitaan rengasrauta. Joo, ollaan aika hyvin. Nyt se tappi siitä lävitte. Taakse eteenpäin, sivuun vasemmalle oikein. Ai saatana. Voi vaatia vähän leikkaa. Mitä rausut tuohon vankeeseen? Nyt on lähellä. Ja leikaa hommiksi. Koska näistä oppis käyttää hanskoja näissä rassuissa hommissa? Ei ikään. Kaatuu. Ei kaadu. No niin. Meni aika hyvin se jarrulle, että kokei se ota siihen iskariin. Ja se pyörii. Menisikö lenkillä? Taisi olla just. Nyt on satula iskarissa kiinni. Mm. Eikö? On. No on se löysällä vielä. Kyllä se menee.
Niin yks pois. Saa oikein ostaa joku katkaisutyö? Ei. Hyvä, ala perinteisesti. Niin. Mitä se noin? Mitä veikkaat, toimiko järjot? Kyllä ne voi olla. Musta tuntuu, että ei toimi. Ei, sitä ei kyllä sieltä saa. Kyllä se nyt sieltä saa, kun se on aina ennenkin sieltä saa. Ei sitä kyllä saa, kun se valahtaa tuolta reiästä. Annapa se kuulua. Muutetaan mopon asentoa. No se tietysti voi avittaa asiaa. Mopon asentoa muuttamalla, niin sieltä tultiin oikeasta kolosta. Käytettiin jumalauta oikein fytsiikallakaan ja hyödyksi. Oh. Jaa, sittenkö bänni? Mä lauta, se on hyvän näköinen se setti. Sehän kuin jossain ammattivehkeessä. Hetkonen, meillä on tilanne. No. Sen ei välttämättä tarvis kiertää tuota iskaria. Sä nyt tällä kertaa kiertää se iskari. Voisiko laittaa auki tosta ja vetää sitä suoraan? Vähän sen näköinen se pultti, en tiedä kannattaako avata. No yläpää aukeaa. No se voi avata. Ei vittu saatana, jotain maalinpalasia menee kynnen alle, kun yrittää pitää prikkaa paikalle. Kun saatanan napea. Vähän se ihan semmonen napea olona. Tää veikkaat pyöriikö rengasena sen jälkeen, kun sen kiristää. Ei. Ei mitään merkittävää. Ei muuta kuin vittu kireellä. Oh, hyvä on. Pysy. Ja siis aika hyvin tää pyörii tää klemppa. Ihan pieni pärryy. Saako tota nyt käännettyä alu? Eikö mene jos pökkäsee? Ei kyllä varmana mene katkee. Näköjään meni. Enempää ei mene. En käytä. Näytä. En halua käyttää. Mä käytän niitä, näyttää ammattimaiselta. Tää ei oo siellä välissä. Ei se siellä tarvi olla, sille katsotaan ihan oma reitti. Ei, kyllä tää me otetaan pois, se on tyhmän näköinen, kun se on siellä. Se on hyvä siinä. Nyt kaavan säätöä testin. Olisiko se ole nyt niinku siinä? Ei, se on siinä. Systeemit on kiinni ja jarrut ehkä toimii. Ja ei muuta kuin kahva kunnolla ja let's go. Mä veikkaat, mahtuuko tää tänne väliin? Se on melkein pienempi kuin toi toinen. Pitäis olla se kahva, mikä ei ole poikki. Se olisi pitemmällä. Kyllä siinä on pääasia, että se jalkajarru pelaisi. On, se on kyllä ehkä tärkein. Tiedätkö, miten tää systeemi olisi ehkä toimivampi? No. Jos nää pistäis toisten päin, niin tää tulisi vähän pitemmälle, kun nyt on niinku ihan... Ja toi kahva kumikin on kyllä tullut niinku puoli metriä vähän niinku sisäänpäin. Ei mä hukka toi ikinä. Kuvita tätä ihan helvetisti. Ei taida onnata. No, täytyy siihen uusi kapula sitten hommata. Jos tää niitä, että kun tilaat tohon kapulaan, niin se tulee noin 3 vuodessa. Oo. Ei se nyt periaatteessa niin tarvitse ton kytkimen kanssa pelata tällä vehkellä, paitsi kuoleman kiepissä. Niin, semmonen. Tää on varmaan PV, joka on Suomessa eniten aikaa ja sitten alkaa. On, mutta kyllä täällä on kaikista eniten niin kuin ajettukin tai kaikista rajuita. Joo, ei muuta kuin testaamaan. Ei oo Kickstarteria. Missä on Kickstarteri? Kickstarteri on poistettu tämän järjestelmän asentamisen helpottamiseksi. Missä Kickstarteri on? Sitten tuolla pöydällä. Kickstarteri on muuten tosi mulukku asentaa, kun tuo jalkatappirunko on vähän kierrossa. Yllätyykö, että se on kierrossa? Ei kun siis mä oon pyöräyttänyt sen varmaan jossain tässä kohtaa pois. Mutta kun sen pitäisi olla tässä asennossa. Eli tonki. Tonki ja boori paskaksi, onko ne... Vittoja on täytyy saada lisää. Ei leviä saatana ja käänny pois. Tai... No, ottaa kampeamistaktiikan käyttöön. Onko siinä? Toivottavasti. Vittu, tää tuntuu hyvältä ja näyttää varmaan vielä paremmin. Nyt ne tongi pois välistä. Ei vittu! Nyt mentiin kyllä boorin liikaa. Alkaa ole aika lailla vitun sen ja sama, millä se pian laitaa. Hitsiä saa ottaa käteen. Niin. Oliko se 2 napsua niin kuin hyvä sitten? Eikö se ollut 2 napsua? Mä lautaanko siinä täydellinen? Oh. Aika hyvin meni 3. Oletanko minun olemaan? Ehkä. Ai saatana. Ehkä. Sitten vain test drive. Tulee pihalle ja testaamaan. Kun ennen viat siellä selviä.
No mitäs helvettiä? Se menee käppärillä lukkoon. Ja se voi ihan olla. Käynnistymekanisti, mistä tippuu kuin käppäri tehokkaampi kuin ennen. Oo. Ja se on paremman tuntuna. Jalkajarrusta olisin ehkä odottanut, että siitä tulee vielä tiukempi. Mutta on tää parempi kuin se vanha. Voidaanko tämä laskea onnistuneeksi asennuksi? Tää on aika onnistunut asennus. Hito siisti toi vihreä systeemi. Se mätsää aika hyvin tohon jarrulle. Niin. Huomaa kyllä niin, että se on varastettu jostain muusta muvosta noin osat tahaa. Tää näyttää aika hyvältä toi jarruviritys. Se on aika professional jarruvirityksen näköinen. Kyllä se paljon helpommin toi asentuu kuin se vanha. Ja tälle ensiasennukseksi vielä. Ja se on siitä hyvä, että nyt kun tän systeemi hajottaa, niin näitä, tai tähän nyt saa kaikkia osia vaan hakemalla kaupasta. Vanhassa systeemissähän oli se, että ne oli niitä ei saanut mistään uusia osia. Se on Cena. Se on Cena. Tiedättekö se vielä kestää ja toimii? Se kesti yllättävän hyvin se vanha paskaviritys. Nyt alkais toi PV:n jarrusysteemi olen aika hyvin nipussa. Käppäri toimii. Siellä oli aika hyvä tuntuma, mitä mä sitä vähän siinä kerkesin kokeilemaan. Jalkajarru toimii. Siinäkin oli yllättävän hyvä tuntuma. Mä olisin ehkä olettanut, että siitä tulisi vähän tehokkaampi, mutta kyllä toikin on ihan tarpeeksi hyvä. Tosta jarrusetistä tuli kyllä älyttömän hyvän näköinen. Tuo ihan hiton siistin näköinen systeemi. Sitä nyt ei ole tosiaan vielä maalattu tota systeemiä, mutta mä en sitä nyt kyllä varmaan tähän hätään kerkeä maalaamaan, koska tänään on tosiaan keskiviikko ja mun pitäisi huomenna lähteä ajaan keikkaa tällä vehkeellä, niin mä en sitä kerkeä tähän hätään vetäseen, mutta täytyy joskus maalailla se, kun on aikaa. Mutta nyt se systeemi tosiaan toimii. Ja se on nyt niinku pääasia. Vanne on ehkä karvan verran vakio leveempi, mutta se on ihan ok. Täytyy tällä varmaan tuossa illan suussa käydä ottaa vielä semmonen pikku reeniajo, että luistaa sitten ajo keikalla. Aika melkoista hiton virittämistä toi on kyllä toi levyjärrysysteemi tämmöiseen pevettimopoon, mutta kyllä se on todella paljon parempi systeemi kuin mitä se vakio rumpujarru. Tolla saa just ton käppärin toimimaan sillä lailla kun pitää ja jalkajarru toimii ja siinä on jonkunnäköinen tuntuma noissa jarruissa. Vakio rumpujarru nyt tunnetusti on ollut aina vähän semmonen on-off-malli, mutta se on nyt siinä. Suzuki PV levytakajarrusysteemi 2.0. Nyt on taas jonkun aikaa vierähtänyt. Mä oon muutaman keikan kerennyt tällä vehkellä repimään tällä uudella jarrusysteemillä. Ja siinä aluksi ilmeni semmonen ongelma, että toi takajarru keräsi ilmaa aika paljon. Koska se oli vähän väärän kokoinen se letku, mikä me laitettiin siihen alun perin. Koska toi on tosiaan kasin panjolla ja me pistettiin kympin letku siihen. Niin se pääsi sieltä sitten vähän falskaamaan, mutta mulla kävi semmonen pienimuotoinen tuuri, mä löysin siihen uuden letkun ja nyt toi on oikein kokonen ja toi on oikein kokonen ja nyt se toimii toi systeemi sillä lailla niin kuin pitää ja se ei kerää enää ilmaa. Nyt sitten vielä tän projektin päätteeksi, niin vois vetästä vähän uutta sävyä tohon takavanteeseen. Mulla ei nyt oikeastaan taida olla kiiltävää mustaa, eikä mulla kyllä taida olla tota punaistakaan, niin täytyy nyt jonkunnäköinen maali vetästä siihen päälle, niin onpahan se nyt parempi kuin toi vihreä. Ja sitten koska noita vahvistuslättyjäkään esimerkiksi ei ole maalattu millään, niin ne on kohta ihan ruosteessa. Niin vetästään tohon takavanteeseen nyt jonkunnäköinen väliaikainen väri päälle ja vetästään sitten talvella oikea sävy siihen, kun täytyy muutenkin maalailla toi koko mopo uudestaan, koska se alkaa olemaan aika kulahtanut. Mutta nyt takavanne uuteen väriin. John Cena. Tein semmoisen ratkaisun, että teippasin sen. Mä oon aina halunnut kokeilla että miten ton reunan saisi teipattua ja mun mielestä siitä tuli aika hyvä. Mutta se on väliaikainen ratkaisu. Mä tuun maalaamaan sen vielä joskus tuolla punaisella. Mutta on se nyt parempi kuin se vihreä ja sitten ne ruostuneet vahvikelätyt tuolla välissä. Vetelin sen matta mustalla vaan mustaksi ja
Se oli äärimmäisen helppo maalata, koska mattamusta ei oikeastaan edes kuivu, vaan se tulee kuivana sieltä purkistaa. Ja sitten mä semmoisenkin jutun muistin, että tässä oli semmoinen ongelma, kun me oltiin hitsattu toi adapteri, niin nämä jalkajarrun tapit oli mennyt väärinpäin, niin tää pääsi heiluun sillai aivan liikaa toi satula. Niin siitä tuli semmoinen typerä klappi tonne takapäähän, mutta ne sai vaihdettua toisten päin, niin nyt se on jämäkkä toi systeemi. Nyt se alkaisi olemaan tää projekti tässä. PV-levytakajarru versio 2.0 on nyt täydessä iskussa. Kyllä tää setti nyt alkaa tältä erää olemaan tässä. Heittäkää kommenttia, mitä mieltä olette tuosta levytakajarru virityksestä ja mitä mieltä olitte tästä videosta. Tilakkaa tää meikäläisen YouTube-kanava, menkää seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa ja tuota kyllä. Näihin kuvia ja tunnelmiin. Kiitos, hei. So let